Jukka Peltola, tänään aina tavoitaan saada 3 pistettä, pelit jatkuu CHL:ssä. Millaisia ajatuksia illasta? No joo, vaan voitto kelpaa, että vastustajasta pelistä tiedetään hyvin paljon ja minkälaisia he on ja mitä meidän pitää tehdä paremmin kuin siellä viimeksi, että vaan voitto kelpaa. Millainen tämä heti kauden alku on tämmöinen tavallaan selkä seinää vasten peli? Toimiiko hyvänä niin kuin tason mittarina joukkueelle ja pelille tällä hetkellä? Toimii varmasti ja toimii muutenkin tämä koko CHL niin kuin loistava tässä. Pelataan merkityksellisiä pelejä jo heti alusta. Vanhemmi oli kova kotona siinä CHL-avauspelissä, niin millaisia juttuja pelaajalle jäi mieleen heidän pelistään? No aika simppeliä peliä pelaa, että meidän täytyy vaan vastata siihen, että ei itsekään yritetä mitään koukeroita, vaan sinne päähän vaan kiekkoa omien silmien eteen karvaa ja niiden pakit hommiin. Sitten kohti maalia, se on hyvä. Niin käänteisesti, niin millaisia porsareikiä sieltä mahdollisesti löytyy, mihinkä tänään pitää pystyä iskemään? No kyllähän niillä puolustuspäässä on ne haasteet, että isoja pakkeja ei ne jaksa siellä liikkua meidän perässä, kun hyökkäjät on hommissa. Loppuun sitten vielä tosiaan sunnuntai-ilta ja kova CHL-kamppailu luvassa, niin minkälaisen viestin haluat Juki laittaa tuonne katsomon puolelle? No ei muuta kuin aloitetaan. Myökän laittaminen saman tien. Ollaan sitten valmiita.